2500 etunautus. Vastaavasti nuorten miesten yleisen syöpä on kivessyöpä. Lahjoitusvaroilla toimiva syöpäsäätiö on merkittävin yksityinen syöpätutkimuksen tukija Suomessa. Lahjoitusvaroilla tuetaan myös syöpään sairastuneita ja heidän läheisiään, jotta kenenkään ei enää tarvitsisi menehtyä Suomessa syöpään. Moikka kaikki, Tommi Niemelä tässä. Liity säkin jengiin mukaan ja lahjoita miesten syöpien tutkimukseen osoitteessa syöpäsäätiö.fi tai mobile-tehdä numero 90609. Oikea puolustaja 49, se Barton. Oikea laitahyökkääjä 10, Ryan Suja. Keskushyökkääjä 13, Otto Paajanen. Vasen laita 23, Teemu Heiberg. Ja vasen puolustaja toissa vuonna kivessyövästä parantunut 42, Jimi Suo. Oikea puolustaja 33, Daniel Kasta. Puolustaja 3, Niklas Freeman. Oikea laita 21, Samu Pauli. Vasen laita 15, Andrei Kosk. Ja arvoisa yleisö, keskushyökkääjä, welcome back, 17.